Kokkolassa äitienpäivän ottelu KPV KTP on päättynyt vierasjoukkueen 1-3 voittoon. Haastattelussa Christian sun. Christian, miten ottelu meni sinun silmiin? Ei ihan niin kuin mitä me haluttiin. Otettiin heti kontrolliin ja luotiin paikkoja, puolustetaan ylhäältä, voitettiin pallo ylhäältä. Ei Kotkalla ollut niin kuin yhtään mitään. Mutta se on nyt ollut nämä. Viimeinen peli oli samanlainen, että me kontrolloidaan tapahtumat, vastustaja tekee maalit. Ja en mä voi sillä lailla, kun me pelattiin just niin kuin me haluttiin, me päästään vaan liian helppoja maaleja ja kans vastustaja rankaisee sit kun meidän virheistä. Ja että se on se, ehkä se iso ongelma, mutta jos mä katson tää peli uudestaan, sit kyllä mä oon sit niin kuin tyytyväinen se, millä lailla me pelataan, miten energiaa me tuodaan, mutta välillä on liian helppoja mallia tulee meitä vastaan. Eli tehokkuus, jos mä en voi tulkita tästä puheesta, puuttuu tällä hetkellä KPV:ltä, niin mistä tuo kaivetaan tuo tehokkuus tuleviin peleihin? No kyllä harjoituskentällä sitä tulee, että ei ole muita niin kuin, vaihtoehtoja. Että sieltä ne tulee, ne onnistumisia ja sitten saadaan ne tuotu tähän kentälle. Ja, joo. Onko kyse enemmänkin semmoisesta pelillisestä ongelmasta vai onko tässä vain, että pelaajilla on pikkusen liian isot apinat selässä? No se on ehkä molemmat, että jos meillä oli ehkä 10 paikkaa, jos ei me saadaan enemmän kuin yksi, sitten pitää ehkä ensi pelissä tehdä 20 paikkaa, että saadaan 2, että kyllä se on siitä se lähtee. Eli ensi viikolla päästään onneksi Jäpsiä vastaan sitten poistamaan apinoita selästä. No toivottavasti, ja jos me voitetaan 1-0 se riittää, mutta ehkä nyt se voitto pitäisi saada ja se nolla pitäisi pysyä, että 2 viimeistä peliä, 8 maalia omille, että se on ihan liikaa, että ei silloin ei voiteta yhtään peliä, mutta sitä kautta mennään 0 omille ja sitten 1 ainakin tuohon niin kuin vastustajan päätyy. Loistavaa. Peli kerrallaan eteenpäin ja voittoja odotellessa. Kiitos Christian haastattelusta. Kiitos. Ja haastattelussa KTP:n päävalmentaja Jussi Leppälahti. Jussi, onnittelut voitosta. Kiitoksia. Miten tuo peli kulki sun näkökulmasta? Jos purkaa näin nopeasti, niin ensimmäisellä jaksolla KPV oli selkeästi niin kuin parempi joukkue ja olisi kyllä ansainnut johtoaseman. Siinä oli 2 ongelmaa. Toinen oli niin kuin pelaajien mielessä. Me ei oltu riittävän intensiivisiä, me ei liikuttu tarpeeksi, me ei pantu painetta pallolle ja pallon kaaku saatiin se, niin käsittämätön määrä niin kuin huonoja suorituksia. Mä en tiedä, johtuuko mikä asia siitä, että me treenataan täysin alimittaisessa hallissa, mikä on, tämäkin oli iso kenttä. 10-20 metriä joka suunta tulee enemmän leveyttä, että se asetelma on ihan niin kuin eri tuossa kentällä. Mutta sitten sen lisäksi, että pelaajien mielet ei ollut niin kuin pelissä sisällä, oli sitten toinen ongelma niin kuin taktinen. Et siinä Christian Sund vei KTP-valmennusta, kun sitä kuuluisa mätää rättiä tai jotain sellaista, että et me oltiin skoutattu Kokkola, että et ne on pelannut vähän eri muodolla, 3-1-4-2 hyökkäysmuoto oli viime pelissä, ja sitten heillä on ollut erilaisia niin gameplaneja. Tuossa noja oltiin niin muutamaan valmistauduttu, ja oli niin prässimuoto, oli käyty vähän niin läpi tuossa treeneissä, muutama eri muoto, mutta siitä he kaivokin niin masterplanin tähän peliin, että he muovasivat sen hyökkäysmuodon 4-3-3 ja siitä sitten laitapakit sisään. Näin kapea 2-3-5 Haierman toisella puolella, vasemmalla Beukkerin puolella meni leveyteen ja toisella puolella laituri leveyteen ja Maeta ja Kauppila tuli siihen taskuihin, että se oli sellainen 4-3-3-2-3-5 muunnos. Ja no sitten me jouduttiin nopeasti reagoimaan, siihen vaihdettiin 4-4-2, mutta se ei oikein toiminut, kun meidän 2 ylin pelaaja on silloin siellä heidän alakolmikossa alivoimaisena, ja sitten Manström pääsee pyörittämään, niin se on täällä Kokkolassa aina vähän niin kuin tuho. Mutta sitten me muutettiin puoliajalla 4-4-2 timanttia siinä, että Lindforssi Matias nosti keskikentältä siihen Manströmiin, Johnny Laaksonen, Mäkelä tuli lähelle Davea, saatiin se prässimuoto, pelaajat vähän loogisemmin vastuualueelle, ja sitten me alettiin paineista, ja sitten me saatiin hyvin riistoi, pelin painopiste siirtyi 25 metriä ylemmäs, ja lopulta saatiin sitten niinku peli sillä tavalla haltuun. No, sen 1-0 maalin jälkeen sitten KPV otti kyllä hyvin homma haltuun tuossa noin, ja sitten me saatiin vaihtojen kautta niinku uutta voimaa, että siinä ei sellaista taktista elementtiä ollut, miksi se sitten meille lopuksi kääntyi, mutta vaihtojen kautta sitten saatiin lisää energiaa, loistavat vaihtopelaajien sisään tulot tänään ja sitten tehtiin hieno erikoistilainen maali, noita ollaan treenattu ja sitten vielä saatiin 3-1 maali, niin hyvä toka jakso.
tokalla jaksolla tulitte tosiaan aika aggressiivisesti siihen ja molemmat joukkueet oli kyllä valmiita siihen, että oliko tässä ohjeistuskin justiin se, että nyt herätään ja lähdetään pelaamaan peliä? Joo, kyllä, että se ensimmäinen jakso oli niin kuin mä sanoin, niin pelaajien mielessä ja valmennus taktisesti oltiin huonoja siinä, että meidän valmistautuminen, tai KPV yllätti meidät siinä ja siitä pitää kyllä niin kuin kaikilta kotkalaisilta jalkapallokannattajilta pyytää anteeksi. Se oli, me ei haluta olla niin kuin kaukaa, me halutaan paineistaa. Me halutaan intensiivisesti paineistaa, ottaa riistoja ja hyökätä sen jälkeen. Ja sitten myös pallonkaan toiminta heikkoa. Mutta puolen ajan muutokset sattu, eihän ne aina osu. Nyt ne osu. Ja sitten myös pelaajat mentaalisesti pääsivät vähän sisään peliin, niin sitten se lähti siitä. Minkälaisia odotuksia teillä on koko kauden ajalta? Te olette aika lailla ennakkosuosikkeina tai yhtenä ennakkosuosikkina tähän kauteen lähtenyt, niin kannattiko tuota viittaa loppuun asti? No en, mä oon irrottanut ihan kokonaan itteni näistä niin kuin höpinöistä, ennakkohöpinöistä. Tämä on niin kova sarja, Suomen kaksi korkeinta sarjataso on niin kovia tasaisia sarjoja, että kyllä tässä niin kuin joka peli on äärimmäinen haaste ja niin kuin tänään nähtiin, että pitää pelata oikeasti hyvin, että saadaan 3 pinnasia ja me mennään päivä kerrallaan treeneissä, nyt me analysoidaan tämä, sitten levätään huominen, kun päästään jossain vaiheessa himaa täältä ja sitten analysoidaan tämä ja sitten treenataan ja yritetään niin kuin pelaa paremmin seuraava peli kuin tämä, että päivittäisen työnteon kautta mennään koko ajan eteenpäin ja sitten se tulos on, mikä on aina viikonloppuisin. Jussi, kiitoksia haastattelusta, turvallista kotimatkaa teille ja kotikatsomoon kaikille äideille, oikein hyvää äitienpäivää. Kiitos.